Joo, laitapa vaikka se otsikkodia sinne. Mä puhun vähän sodasta, vaikka me eletään kauhean sotaisessa maailmassa tänään, niin jostakin sellaista todellisuudesta, joka on meille kuitenkin, olemme osa sellaista ja me emme voi välttää sitä. Mutta tehdään pieni galluppi tähän ensin. Kuinka moni muistaa uskontulopäivänsä? Tai sen hetken suurin piirtein? Aika moni tiedostaa sen, milloin on tullut uskoon. No jos ajatellaan sitä elämää siitä eteenpäin, sitä uskoon tulosta, niin kuinka moni on kokenut, että se on ollut paljon iloisempaa, helpompaa ja semmoista niin kuin kevyttä ja rullaavaa kaikella tavalla kuin mitä sä luulit ennen? Onko se ollut noin ihanaa siis? Vau. Kuinka monen mielestä se on ollut vaikeampaa, kuin sä osasit kuvitellakaan? Okei, aika tasan meni. Aika tasan. Joo. No ehkä se kuvaa kuitenkin, ehkä te olette olleet aika sellaisia niin kuin valveutuneita ja realisteja, että teille ei ole siinä uskontulon hetkellä esitettykään sellaista vaihtoehtoa, että kun sä tuut uskoon, niin kaikki ongelmat häviää ja kaikki sujuu tosi ihanasti ja kaikki on sellaista taivaallisen hyvää ja kaunista. Ehkä joku on jopa sanonut sille, että tervetuloa uskoon, nyt se sitten taistelu alkaakin. Tai jotain muuta vastaavaa. Mutta ne on oikeastaan molemmat totta yhtä aikaa. Siinä mielessä, että kun me astumme Jumalan valtakuntaan sisään, niin me pääsemme johonkin sellaiseen todellisuuteen, josta me Raamatussa saamme lukea. Se kuvaa meille sen, mitä Jumala tekee meillä sisäisessä maailmassa, mitä hän saa aikaan meissä. Mutta tosiasia on se, että me elämme edelleen tässä maailmassa. Me elämme tämän maailman keskellä, jossa tänäkin päivänä on monia sellaisia asioita, jotka ahdistaa meitä, jotka puristaa meitä. Ja tietysti kaiken sen keskellä on se oma kipuilu meidän itsemme kanssa. Voi sanoa näin, että varmaan moni meistä voisi todistaa näin, että kaikkein suurin taistelu on aina oman itsensä kanssa. Omien heikkouksien, omien kipujen, oman historian ja sitä, mitä on itse elämässään kokenut ja sieltä nousevien asioiden kanssa. Ja ihan niin kuin se ei riittäisi, niin sitten vielä Raamattu nostaa meidän eteen sen todellisuuden, että meillä on myöskin vihollinen tässä maailmassa. Josta Raamattu sanoo, että se käy ympäri kuin kiljuva jalopeura etsien, kenet se saisi niellä. Eli me olemme sellaisen hengellisen todellisuuden kanssa tekemisessä, joka ei jätä uskovaa rauhaan. Tavalla tai toisella. Meillä on, tässäkin voisi sanoa, että jokaisella on omanlaisensa todistus tästä, mutta se on niin kuin se kuva, joka nousee, jos me katselemme asiaa rehellisesti. Ja Raamattu on aika realistinen siinä mielessä, että se kertoo meille tämän tosiasian. Se ei peittele sitä. Se osoittaa meille sen, että näitä taisteluja ovat kaikkina aikoina seurakunnassa olleet ihmiset käyneet. Ja jokainen on joskus ollut tilanteessa, jossa me kysymme, Herra, miksi? Jokainen me olemme tilanteessa, Herra, etkö sinä auta? Jokainen on ollut siinä tilanteessa, jossa me pohdimme, mistä tämä johtuu. Jokainen on ollut siinä tilanteessa, jossa me tietyllä tavalla yritämme löytää tiemme ulos sellaista tilanteesta, jossa meitä painetaan alaspäin tavalla tai toisella. Ja on hyvä tiedostaa, koska Raamattu se meille osoittaa, että ja meidän seurakuntana tuleekin se ymmärtää, että meillä on vihollinen tässä ajassa. Se on, voisiko sanoa, että se on päättäväisesti sitoutunut siihen, että sinä epäonnistuisit uskon elämässäsi. Kaikki se, mitä vihollinen edustaa ja sen joukot edustavat, niiden kaikkien tarkoituksena on se, että se, minkä Jumala on aloittanut sinun elämässäsi, ei koskaan pääsisi toteutumaan loppuun asti. Että sinun uskosi raukeaisi tyhjiin ja että joutuisit tilanteeseen, jossa olisit ikään kuin elämäsi raunioilla vain ja toteaisit, että näin siinä sitten kävi. Mutta niissäkin tilanteissa, jos siihen joskus joudutaan, tiedättekö, Jumala rakentaa uutta raunioistakin. Jumala herättää jopa kuolleet. Oletteko kuullut sellaista? Jumala pystyy tekemään silloinkin ihmeitä. Mutta Jumalan sana osoittaa nämä asiat myöskin meille juuri sen tähden, että me osaisimme nähdä ja ymmärtää, miten vihollinen toimii. Mä lähden liikkeelle ensimmäisestä korintolaiskirjeestä, jossa on meille kehotuksen sana. 16. luku ja 13 ja sitten siihen vielä toinen jää perään. Kun sä luet Paavalin kirjeitä, niin
Paavali, joka itse oli ollut fariseus, hän oli uskonnollisesti hyvin valveutunut, oli saanut kaiken aikansa koulutuksen. Ja kun hän kohtasi Jeesuksen, hän tavallaan luopui kaikesta siitä. Hän sanoi, että hän laskee kaiken sen roskaksi. Ja hän löysi itsensä nenällään siellä hiekassa Jumalan edessä, kun Jeesus ilmestyi hänelle. Ja hän ymmärsi sen, että kaikki se, mitä hänellä oikeasti on Kristus itse. Ja hän rukoilee monta kertaa sitä, että hän saisi kokea sen Kristuksen kärsimyksen osallisuuden ja hän pääsisi ylösnousemukseen. Hänen elämän tavoitteensa ja päämääränsä oli tuntea Kristus. Ja hän tiedosti sen, että hänenkin uskollaan on vihollinen, joka käy häntä vastaan. Ja Paavalin opetuksesta me löydämmekin monia näistä, mitä me tänäänkin tulemme käymään lävitse. Mutta useimmissa kirjeissään, kun Paavali aloittaa tai lopettaa kirjeitään, sieltä löytyy jotakin tämän kaltaista, niin kuin tässä. Ensimmäinen kirja korintolaisille 16:13. Valvokaa, pysykää uskossa lujina. Olkaa miehekkäitä, olkaa vahvoja. Paavalin muistutus tästä täytyy ymmärtää oikeassa valossa, koska toisaalta me tiedostamme sen, että Paavali myöskin kerskasi heikkoudestaan ja totesi sen, että kaikessa siinä ihmisen heikkoudessa Kristus itse tulee väkeväksi. Ja jokainen meistä varmasti ymmärtää, menemättä nyt siihen tarkemmin, että kun Paavali kehottaa olemaan vahva ja miehekäs tai uskossa luja, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi jotain sellaista, jonka me voisimme puristaa itse itsestämme. Se ei ole sitä, että sun jotenkin semmoinen niin kuin luonnollinen olotilasi tulee sellaiseksi, että sä oot varma itsestäsi koko ajan. Sä olet jollakin tavalla lihaksistoltasi sellainen atleettinen tai jotain muuta, sillä ei ole tekemistä mitään sinun fyysisen kuntosi kanssa tietyllä tavalla, vaan on kysymys siitä, mitä sinun sisäisessä maailmassasi on. Ja sen tähden Paavalin rukouksetkin, kun hän rukoilee useissa kirjeissä, niin ne koskettaa aina sisäistä ihmistä. Ne koskettaa sitä ihmistä, jota me emme luonnollisella tavalla näe. Me voimme joskus todeta, kun me peiliin katsomme aamulla, että kyllä surkealta heikolta näyttää, mutta tosiasia on se, että se mitä Jumala tekee sinun sisälläsi on vähän toinen. Mutta mä kyllä uskon tietyllä tavalla, että se mitä hän tekee sinun sisälläsi voi joskus ja saa näkyä joskus niin kuin kasvoillakin, tiedättekö? Silleen, että jos Jumala tekee hyvää, niin voi niin kuin suupielet nousta välillä. Ja kyllä se tulee sieltä esille tavalla tai toisella, näin Jumala on sen tarkoittanut, mutta lähtökohta on siinä, että kaikki mitä Jumala tekee meissä lähtee sisältä ulos. Ei jotenkin ulkoa pakotettuna ja sitten muuttuu jotain siellä sisälläkin. Mutta tämä on Paavalin rukous, että me olisimme uskossamme vahvoja. Ja hän sanoo sen ihan tietoisena siitä, että tämä kehotus ei ole vain joku semmoinen hyvä toivotus nyt heille, vaan uskon näin, että Pyhä Henki on antanut sen myöskin meille tänä päivänä, koska me elämme siinä taistelussa, jossa me elämme. Me tarvitsemme Pyhän Hengen antamaa vahvuutta, sitä vahvuutta, jonka Jumala meihin antaa. Ja tämän kaiken tavoitteena, niin kuin Jumalan suunnitelma yleensäkin ihmisen elämässä on se, että kun sinä vaellat Kristuksen kanssa koko sinun elämäsi lävitse, niin jotakin koko ajan kasvaa, kehittyy, kantaa hedelmää, tulee niin kuin Jumalan työ sinussa esiin. Se ei tarkoita sitä, että ei tule kompastuksia tai tämmöisiä epäonnistumisia, mutta se yleinen suunta on se, että vanhurskaan polku kirkastuu kirkastumistaan aina sydänpäivään saakka. Se on Jumalan pitkän tähtäimen suunnitelma sinulle. Siitä huolimatta, että meillä on nämä pimeyden joukot, jotka meitä vastustavat. Ja ensimmäisessä Timoteuskirjeessä, kun Paavali puhuu Timoteukselle, niin hän sanoo siellä, hän viittaa Timoteuksen saamaan profetiaan, jonka hän sai silloin, kun Paavali ja muut siunasivat hänet palvelutyöhön. Hän toteaa sen, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun. Ja mitä se jalo taistelu on? Säilyttäen uskon ja hyvän oman tunnon. Ja tässä me näemme sen, että mitä vihollinen pyrkii tekemään, mitä saatana pyrkii tekemään meidän elämässä, on, että se murentaisi meidän uskomme ja tuhoaisi meidän hyvän oman tuntomme. Ja niin kuin tässä sanotaan, jotkut ovat sen hylänneet ja joutuneet uskossaan haaksirikkoon sitten siinä eteenpäin.
Mutta tämä on Jumalan tavoite meille, sinulle ja minulle, että läpi elämän sinä voisit taistella jalon uskon taistelun. Ja jos se pelkästään, että hän antaa tällaisen kehotuksen Timoteukselle, kuvaa sen, että Paavali tasan tarkkaan tietää, että ei Timoteuksenkaan matka ihan helppo tule olemaan. Se on taistelu. Ei se ole mikään huviajelu. Tervetuloa Timoteus huviajelulle Herran kanssa. Päämääränä taivaan satama. Ihana. Ei ole mitään tämän kaltaista Paavalin ajatuksissa, vaan hän osoittaa sen, että tämä tie, mikä edessä on taistelun tie. Ja kun sä katsot niitä ohjeita ja neuvoa, mitä Paavali antaa seurakunnille tai yksittäisille ihmisille, kaikissa niissä on jotain sellaista näkökulmaa, joka pureutuu siihen taistelutilanteeseen, jonka he seurakunnat kohtaa, tai Tiitus ja Timoteus ja Onesimus ja muut, jotka siellä näitä kirjeitä saavat. He elävät taistelun keskellä, ja niin elämme mekin. Se, mikä ehkä on syytä tiedostaa, että kun me puhumme vihollisen työstä tai toiminnasta, niin se ei ole se, mihin meidän pitää katseemme kiinnittää. Kaikessa tällaisessa on aina kaksi ojaa. Toiset haluaa ajatella, että emme halua puhua niistä mitään, ja toiset sitten keskittyy taas siihen, että mistä niitä demoneja löytyy, että voisi taas ajaa niitä pois. Se tie on siellä jossain niiden välissä. Koska Raamattu puhuu meille molemmista, mutta missään ei kehoteta meitä kääntämään katsettamme viholliseen, vaan aina Kristukseen. Aina Jumalaan, aina häneen, joka on meidän uskomme alkaja ja täyttäjä. Aina häneen, joka on meidän, voisiko sanoa, sotapäällikkömme. Herra Sebaot, hän oli sotapäällikkö ja hän on sitä edelleenkin. Ja me olemme siinä taistelujoukossa. Ja kun katsotaan vielä sitten Paavalin ajatuksia, toisesta Timoteuskirjeestä, 4. luvussa, kirje, jonka hän kirjoittaa vähän ennen kuin hän kuolee sitten, ja hänen elämänsä päättyy. Hän tiesi, mitä kohden hän on menossa. Hän sanoo tällaiset sanat Timoteukselle, 4. luku ja 6. jae siitä eteenpäin. Minut jo uhrataan, lähtöni hetki on tullut. Sitten Paavali sanoo, olen kilpailut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Sitä ennen Paavali antaa jälleen kehotuksia Timoteukselle. Hän antaa sellaisen, voisiko sanoa, testamentin hänelle. Ja sitten hän toteaa, että hän tiedosti sen, hän on tullut tiensä päätökseen. Ja hän ymmärtää sen, että hän on voinut säilyttää sen uskon, jonka Jumala on hänelle antanut. Hän on juoksun päättänyt. Hän on taistellut jalon uskon taistelun. Ja sitten hän vielä toteaa 8. jakeessa, että tästä edes on minulle talletettuna vanhurskauden seppelä. Hän katseli jo sitä kohden, mihin hän menee. Mutta kun mä katselen tätä Paavalin näiden muutamien jakeiden kautta, mä jotenkin tiedostan sen, että Paavalilla oli ymmärrys siitä koko elämästä, siitä alusta, kun hän on saanut kohdata Kristuksen, aina sitä kohden ja sitä hetkeä. Hän katseli jo sitä hetkeä etukäteen, kun hän kohtaa Jeesuksen kasvoista kasvoihin. Ja jollakin tavalla meidänkin tulee seurakunnassa, uskon vaelluksessamme saada näkökyky ja ymmärrys siitä, mitä kohden me olemme menossa. Me olemme eräänä päivänä meidän vapahtajamme kasvojen edessä. Me olemme tilanteessa, jossa meillekin annetaan vanhurskauden seppele. Mutta tällä matkalla, missä me olemme, me joudumme kohtaamaan taistelua. Ja siihen taisteluun Paavali meitä ohjaa ja kehottaa oikealla ja viisaalla ja hyvällä tavalla. Ja sitä me katselemme hiukan hyvin tutun Raamatun paikan kohdalla, joka tulee tuonne Efesolaiskirjeen 6. luvun kohdalta. Kaikille on tuttu, mä laitoin sen koko 8 jaetta tuonne, voitte sieltä sitä seurata, jos teillä ei ole Raamattua mukana, mutta kaikille on tuttu Paavalin opetus taisteluvarustuksesta. Ja kun me ajattelemme sitä aikaa, missä me tänä päivänä elämme, niin tietyllä tavalla mä uskon, että jokainen ymmärtää sen, että me kipeästi tarvitsemme Jumalalta jotakin sellaista, joka auttaa meitä kaikissa niissä haasteissa, jotka liittyy toki meihin itseemme, mutta myöskin siihen taisteluun, jota me käymme osana Jumalan seurakuntaa. Tässäkin Paavali lähtee liikkeelle kehotuksesta 10. jakeessa. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Ja tämä on seurakunnalle kutsu aina. Jokaisena elinpäivänä Pyhä-Henki kutsuu meitä vahvistumaan, mutta jälleen kerran tuo ydinsana tässä kaikessa on Herrassa.
Meillä ei ole mitään väkevyyttä eikä voimaa, ei mahdollisuutta voittoon, ei mahdollisuutta minkäänlaiseen menestykseen tässä elämässä, jollei se tapahdu Herrassa. Kaikki muu murenee, hajoaa, kaikki muu kohtaa tässä ajassa sellaisia voimia, joiden edessä se hajoaa. Mutta jos me vahvistumme Herrassa, jos meidän uskomme häneen saa lujittua, jos meidän ikään kuin elämämme saa olla yhä tiiviimmin yhteydessä Kristukseen, Jeesukseen, jos Pyhä Henki saa meille kirkastaa yhä enemmän ja enemmän Kristuksen sovitustyötä, sen voimaa ja valtasuuruutta, silloin me vahvistumme Herrassa. Silloin kun me kohtaamme sellaisia voimia ja valtoja, jotka nousevat Jumalaa vastaan, nousevat Jumalan seurakuntaa vastaan, niin ystävät, siinä ei auta mitkään uskonnolliset traditiot, siinä ei auta se, että roikkuu risti tuossa, mulla ei muuten ole sitä nyt, mutta siihen ei auta mitkään symbolit, siihen ei auta mikään sellainen, vaikka kuinka hauiksesi olisi iso ja vahva, siinä taistelussa ei auta se. Mutta se, että jos sinä olet puettu Kristukseen Jeesukseen, jos vihollinen kun tulee ja kohtaa sinut, näkee sinussa Kristuksen Jeesuksen, niin se pakenee. Ja sen tähden se uunio, se liitto, se yhteys, joka meillä on Kristuksen kanssa, on niin oleellisen tärkeää. Jeesus itse sanoi vähän ennen Getsemanen kärsimystä, että vihollinen tulee, mutta minussa hänellä ei ole mitään. Jeesus on Jeesus, hän on Jumalan poika, hän eli synnittömän elämän, mutta mä uskon näin, että jopa sinä kristittynä ja minä kristittynä me voimme antaa tuon saman todistuksen, kun me olemme Kristuksessa. Paavalin todistus on se, että meidät on yhdistetty häneen. Ja kun Jumala katselee meitä, hän näkee meidät Kristuksessa. Hän ei näe meitä jotenkin erillisinä, vaan me olemme häneen liitetty. Ja se on tietyllä tavalla mysteeri tuo yhteys, langeneen ihmisen ja Kristuksen yhteys. Mutta Paavali tuo sen kerta toisensa jälkeen Raamatussa esille, että meidät on liitetty häneen. Ja se ei ole vain sitä, että me pidämme kädestä kiinni, vaan meidät on yhdistetty toinen toisiimme. Jotain tämän kaltaista se on. Ja kun vihollinen tulee meitä vastaan, niin se ei näe meitä, vaan se näkee Kristuksen meissä. Kristus meissä, kirkkauden toivo. Tämä on se todellisuus. Ja tästä näkökulmasta käsin Paavali kehottaa sitten Jumalan seurakuntaa tänäkin päivänä pukeutumaan Kristukseen. Mitä se tarkoittaa? Pukeutuminen on jotain sellaista, jonka sinä teet joka päivä. Luojan kiitos, teillä on vaatteet päällä, kun te tulitte tänne seurakuntaan. Mä tiedän, että maailma haluaa jotenkin elää ilman vaatteita, mutta ystävät, se ei niin kuin vaan auta mihinkään semmoiseen kaipuuseen, mitä maailmassa haetaan tänä päivänä. Ja aika kivasti olette pukeutunut muuten, ja näin yleisesti ottaen. Joo. Me pukeudumme joka päivä, ja se on jotain sellaista, jonka me teemme myöskin hengellisesti. Mä en tiedä, en mä lähde nyt tässä kehittelemään sinulle mitään semmoisia tapoja välttämättä, mutta mä uskon, että Jumala antaa sinulle sen, miten sinä aamulla lähdet liikkeelle. Toiset sanoo, että hyvää huomenta, Pyhä Henki, mitäs tänään tapahtuu? Toiset rukoilee, että jotain sellaista, että Jeesus, miten haluat johdattaa minua tänään. Mutta jollakin tavalla, mä uskon, että on kysymyksessä meidän sellainen tahtotilan ratkaisu myöskin, että kun sä aamulla heräät, niin sun sydämestäsi nousisi siinä tilanteessa heti jotain sellaista, Herra, mitä tahansa tämä päivä tuo tullessaan, mä haluan kulkea sen sinun kanssasi. Mitä tahansa tämä päivä tuo tullessaan, mä haluan tehdä sen ja kohdata sen sinun voimassasi. Mitä tahansa tämä päivä tuo tullessaan, Herra, anna sun henkesi olla mun voimana ja väkevyytenä. Jotakin sellaista, jossa sinä tietoisesti, vanha laulu, Kale Vaija lauloi semmoisen laulun, kun, ei se tainnut olekaan hänen, kenenkähän laulu se olikaan. Miten se menee, valitsen, joka päivä valitsen Jeesuksen. Jeesuksen taas valitsen, onko se niin? Semmoinen laulu on. No niin. Joo. No, kaikille tuli eri laulu mieleen. Oli oikein hyvä esimerkki. Mutta joka tapauksessa siinä on jotain sellaista, me valitsemme hänet joka päivä.
Hän on valinnut meidät, mutta tämä on meidän sellainen tietoinen ymmärryksen tasolla tehty, mutta mä uskon, että Jumala kunnioittaa sitä. Se on jotain sellaista, joka myöskin antaa viestin näkymättömälle maailmalle, pimeyden valloille, että tuo ihminen on tosissaan, hän ei suostu pelleilemään, hän valitsee Jeesuksen. Ja se on välttämätöntä myöskin, että me pukeudumme, koska ei Paavali antaisi tällaisia kehotuksia, mitä hän antaa tässä, jos emme tarvitsisi tätä. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Siis paholainen on juonetteleva, ilkeä, mitä kaikkea hänestä voisi sanoa. Hänellä ei ole mitään hyvää tarjottavana sinulle. Älä tee ikinä kauppaa hänen kanssaan millään tavalla. Vastusta häntä Jeesuksen nimessä. Pukeudu sotavarustukseen, ota koko varustus päällesi, voidaksesi kestää. Ja jälleen kerran tässä tulee se realismi, Paavalin realismi. Sinua vastaan hyökätään, mutta Jumala tekee mahdolliseksi, että sä voit kestää sen. Ja sitten hän toteaa tämän, mikä tuossa alussa jo totesin. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Meidän taistelumme, hengellinen taistelumme on tällaisia voimia vastaan. Ja meidän on syytä tiedostaa se, että tänäkin päivänä, kun jälleen kerran kristillinen kenttäkin on niin jakaantunut monenlaisiin mielipiteisiin eri asioissa, muista se, että sun veljesi ja sisaresi ei ole sun vihollisesi. Vaikka hän olisi eri mieltä jostakin, mistä sinä olet. Jostakin kehällisestä. Meidän täytyy tiedostaa tämä ja oikein niin muistuttaa itseämme. Ja pitää huolta siitä, että Jumalan vaikutus, se rakkauden vaikutus, joka meissä on, että vihollinen ei pääse turmelemaan sitä. Meitä vastassa on voimia ja valtoja. En lähde nyt niitä sen enempää tässä availemaan, mutta vihollisen joukot ovat meitä vastassa ja meidän taistelumme siis ei ole ihmisiä vastaan. Ja juuri tästä syystä Paavali kehottaa hän toistaa itseään 13. jakeessa, ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus. Niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Ystävät, se on mahdollista, että voi pysyä pystyssä tässä taistelussa. Ja jälleen kerran, tämä on joskus vaikeaa niin tällaista asiaa tuoda esiin, koska tulee aina joskus semmoinen tunne meille, että no, mun pitää nyt jotenkin taas pystyä ja jaksaa ja kyetä. Mutta se ei ole, ystävät, sitä. Tämä on kaiken niin kuin ytimessä on, niin kuin me tulemme tuossa lopussa, niin kuin Paavali päättää tätä kokonaisuuttaan siihen, että on kysymys pyhästä hengestä meissä, Kristuksesta meissä. Ja joka kerta, muista tämä on ehkä yksi tärkein läksy, minkä ihminen voi oppia Raamattua lukiessa. Aina kun Jumalan sana sanoo jotakin, että tee näin, tee näin, tee näin, niin muista jokaisen sellaisen kohdalla, että Pyhä Henki antaa sinulle siihen voiman. Kristillinen elämä ei ole mahdollista ilman Pyhää Henkeä. Me epäonnistumme surkeasti, jos me lähdemme yrittämään sitä omassa voimassamme. Vaikka se olisi kuinka uskonnollista se voima, niin me epäonnistumme. Me tarvitsemme siihen Pyhän Hengen todellisuuden ja sen, että hän antaa meille sen voiman. Hän antaa meille sen. Ja kun me otamme sen sanan vastaan, jonka Jumala meille sanassaan antaa, eli kun Jumalan sana kehottaa pukeutumaan jonkin tai tekemään jotakin, esimerkiksi voimme tehdä vastarintaa, niin se tarkoittaa sitä, että Jumalan Pyhän Hengen vahvistamana sinä voit tehdä vastarintaa kaikkia vihollisen voimia vastaan. Tehdä vastarintaa on aika mielenkiintoinen sana, se on kreikan kielessä antihistemi ja siitä tulee antihistamiini. Mä en tiedä kuinka moni teistä käyttää antihistamiinia, mutta siinä on kuitenkin se, että siinä on sana anti ja sitten siinä on histamiini ja se jotenkin mä yritin selvittää, että miten tämä antihistamiini toimii, mutta mä unohdin sen jo. Mutta se on jotenkin kuitenkin niissä välittäjäaineissa siellä on jotain sellaisia, joka saa aikaan sitten huonoja reaktioita sinussa ja kun sä otat antihistamiinia, niin sitten se ikään kuin tekee tyhjäksi sen. Ja siinä on ihan sama ajatus tässä hengellisessä taistelussa, että kun me vastustamme vihollisen valtaan, niin siinä on jotakin sellaista jumalallista voimaa, joka blokkaa ne vihollisen allergiaa aiheuttavat jutut siellä meidän elimistössä ja olemuksessa.
Ja tämänkin taistelun suoritettua me voimme pysyä pystyssä. Ja siihen Jumala tähtää meidän jokaisen kohdalla. Sitten Paavali vähän erittelee näitä taisteluvarustuksen osia. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneena vanhurskauden haarniskaan. Totuus. Lopun ajoista Raamattu kuvaa ja kertoo, että se tulee olemaan jotain sellaista, jolla on valhe hallitsee. Antikristillisistä voimista sanotaan, että ne tulevat valheen kaikella voimalla. Sen tähden totuus on jotain aivan oleellista. Totuus Jumalasta, totuus ihmisestä, totuus ihmisen lankeemuksesta. Nämä on kaikki sellaisia keskeisiä Jumalan sanan totuuksia, mutta jälleen kerran ennen kaikkea tässä on kysymys persoonasta. Jeesus itse on totuus. Hän on tie, totuus ja elämä. Ja sen tähden, kun Paavali ohjaa meitä vaeltamaan totuuteen vyötettyinä, niin hän ennen kaikkea kehottaa meitä jälleen olemaan Kristuksessa, pitäytymään hänessä, koska me emme voi saada mitään aikaan ilman häntä. Ja ilman Jeesusta koko tämä varustus tavallaan niin kuin romahtaa alas. Meillä ei ole minkäänlaista varustusta, jos se rakentuu johonkin muuhun kuin Kristuksen tuntemiseen. Mutta totuuteen liittyy tietysti Raamatun valossa moniakin asioita. Ja meidän on syytä tiedostaa se tänä päivänä, koska kaikki se tavallaan, mitä Jumalan sana ihmisestä kertoo, ihmisen lankeemuksesta, pelastuksesta, Jumalasta itsestään, se on haastettuna tänä päivänä. Ja me joudumme monien asioiden edessä. Vanhemmat joutuvat jo kouluasioissa pohtimaan aina, että mitä mieltä näistä asioista voisi olla, mitä meidän lapsillemme opetetaan. Me joudumme pohtimaan sitä, ja meidän tulee tehdäkin se Jumalan sanan valossa. Mikä on totta, mikä ei ole totta, mikä on vahingollista, mikä siunauksen tuovaa. Totuus on jotain sellaista, joka on vyönä tuossa puvussa. Se pitää sen koko varustuksen kasassa siinä mielessä, että totuus Kristuksesta on se, joka mahdollistaa koko puvun sota-asun ylläpitämisen. Pukeutuneena vanhurskauden haarniskaa. Mikään ei ole niin tärkeää kuin ymmärtää se, että sinä olet vanhurskautettu Kristuksessa Jeesuksessa, ilman omia ansioita, ilman mitään saavutuksia, ilman mitään sellaista, jossa voisit sanoa, että tämän ja tämän tähden Jumala vanhurskauttaa sinut. Että sinun asemasi Jumalan yhteydessä on hänen lapsensa asema. Sinut on siirretty pimeydestä valkeuteen. Jumala teki sen itse. Sinut uudesti synnytettiin. Sinusta tuli Jumalan lapsi. Sä oot täysivaltainen Jumalan valtakunnan kansalainen. Sä olet hänen tyttärensä ja hänen poikansa. Mikään tässä elämässä ei voi muuttaa sitä tosiasiaa. Ei se, että naapuri ei usko siihen. Eikä itse asiassa sekään, että sinä et usko siihen. Silti se pitää paikkansa. Mutta Jumalan tahto on se, että me tiedostamme, me ymmärrämme, me uskomme siihen, että se muutos, jonka Jumala on tehnyt meissä uskon kautta, se on todellinen. Ja meidät on puettu Kristuksen vanhurskauteen. Ja kun me lähestymme Jumalaa, joka on pyhä ja täydellinen edelleen, ei hän ole alentanut jotenkin kriteerejä, että nyt voi häntä lähestyä vähän eri tavalla kuin jonain muuna aikana. Mutta kun me tulemme Kristukseen puettuina hänen eteensä, me voimme lähestyä ilman pelkoa, ilman häpeää, ilman mitään sellaista. Ja tuo ovi on avattu niin, että jokainen meistä voi tulla Jumalan luokse ja saada armon avukseen oikeaan aikaan. Jokainen on kutsuttu sisälle Jumalan valtakuntaan, jokainen hänen lapsensa. Ja meidät on puettu tähän vanhurskauden haarniskaan. Ja nämä on kaikki siinä mielessä juuri varustuksia vihollisen voimaa vastaan, koska se nimenomaisesti pyrkii valehtelemaan, se pyrkii osoittamaan sinut vääräksi ja huonoksi ja heikoksi ja epäonnistuneeksi. Kaikin keinoin se pyrkii tekemään tyhjäksi sen, mitä Jumalan sana sinusta sanoo. Ja tämä on se todellinen hengellinen taistelu, jota me käymme juuri oman uskon elämämme ympärillä. Koska jos me menetämme uskomme siihen, mitä Jumala meidän kohdalla on tehty, jos me menetämme sen luottamuksen Jumalan täytettyyn työhön meidän omalla kohdallamme, mitä meille jää jäljelle? Vaikka meidän uskon elämän saavutukset olisivat kuinka suuria, mutta jos me menetämme sen, että Jeesus kuoli minun puolestani. Hän lunasti minut, hän pelasti minut, hän uudesti synnytti minut, minä kuulun Jumalan perheeseen tänä päivänä.
Kengätkin jalassa saa kulkea. Olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ehkä joku oli altis tälle evankeliumille niin paljon, että hän tuli kertomaan sinulle. Kuinka moni on tullut uskoa jonkun toisen ikään kuin ohjaamana? Onko täällä? Monia. Joku on tullut sinulle kertomaan. Tosi moni. Vaikka tämä on sotaisa Raamatun paikka, niin siinä puhutaan rauhan evankeliumista. Se on jotain sellaista, joka ei tuo sinun sydämeesi sotaa, vaan se tuo rauhan sinne. Koska sinä saat rauhan Jumalan kanssa. Jeesuksen sovitustyön tähden meillä on rauha hänen kanssaan, koska ilman häntä me olemme vihollisuudessa Jumalan kanssa. Me olemme ikään kuin ristiriidassa taistelutilanteessa. Langennut ihminen on ylpeä ihminen, joka vastustaa Jumalaa kaikin keinoin. Ottakaa kaikessa uskon kilpi. Ympyröissana kaikessa. Kaikessa. Uskon kilpi, jolla voidaan sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Nämä on hirveän vahvoja sanoja. Nämä kuvaa jotenkin sillä tavalla, että kaikki meidän elämässämme liittyy tähänkin. Kaikki, mitä me kohtaamme, voidaan torjua. Joskus tämäkin ymmärretään silleen, että sitähän ei ole mitään vaikeuksia. Ei se pidä paikkaansa. Me olemme edelleen taistelussa. Mutta se usko, joka sinulle on annettu, jonka Kristus on vaikuttanut sinussa Pyhän Hengen ja sanansa kautta, on jotain sellaista, joka kestää vihollisen hyökkäykset. Ne eivät tuhoa sinun uskoasi. Kaikki pahan palavat nuolet. Jälleen kerran paha ampuu nuoliaan meitä kohtaan. Ja tässä taistelussa me olemme joskus yksin, mutta ennen kaikkea me olemme yhdessä. Tämäkin on Efeson seurakunnalle kirjoitettu. Tätä taistelua me käymme itse kukin omassa elämässämme. Ja sen tähden meidät on kutsuttu myöskin yhteen, että me voisimme tukea ja kantaa toinen toisiamme. Ja minusta yksi surullisimpia asioita, mitä seurakuntaelämään, mihin mä olen itse törmännyt vuosikymmenten aikana, on se, että kun meille tulee vaikeuksia, kun vihollinen ampuu meitä kohtaan ja on saanut ehkä meidät kompastumaan tai kaatumaan, me katoamme, me vetäydymme pois seurakuntayhteydestä. Ystävät, se pitäisi olla se tilanne, jossa juuri päinvastoin pitäisi tehdä. Mutta meidän muidenkin tulisi huomata myös se tilanne ja jollakin tavalla, mä en tiedä mitä se vaatii meiltä, että me voitaisiin muuttaa meidän jotenkin semmoista kulttuuriamme sillä tavalla, että me niin kuin uskaltaisimme jakaa omat taistelumme, uskaltaisimme pyytää apua, uskaltaisimme soittaa jollekin, uskaltaisimme tehdä sen, että hei, mä olen nyt tällaisen ja tällaisen hyökkäyksen kohteena, mä tarvitsen sun tukeasi ja apuasi. En mä usko, että siinäkään mitään on väärin. Mä ymmärrän sen kritiikin, joka joskus on, että kun me täällä törmätään ja sitten kysytään, että no mitä kuuluu ja sitten sanoo, että no Herra on ollut hyvä. Se on se tyypillinen vastaus. Tai jotain, Herra on hyvä. Sehän on ihan totta, Herra on hyvä, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että sä koet sitä juuri sillä hetkellä. Mutta tietysti sekin on vähän haasteellinen tilanne, että jos se kohtaaminen siinä tilanteessa olisi juuri se, jossa sitten kaikki puretaan. Ei välttämättä se toimi sekään. Mutta sä ymmärrät, mitä mä haen täällä. Mä jotenkin yritän avata meille sellaista näkökulmaa tähän, että vaikeuksien tullessa seurakunnasta ei pidä jäädä pois. Uskovien yhteydestä älä jää pois silloin, kun on haasteita. Älä anna vihollisen sanoa sulle, että sä voit olla täällä vain silloin, kun sä olet onnistunut. Vain silloin, kun sä voit kertoa, että no minä torjuin taas kaikki pahan palavat nuolet eilen, kun oli kova taistelu. Ja väkevä todistus on. Mutta sä voit joskus tulla tänne eteen ja sanoa ihan hyvin senkin, että ystävät, aika moni nuoli on osunut nyt. Voitteko rukoilla? Voitteko auttaa? Tai jollekin yksilöihmiselle. Nämä molemmat puolet on todellisuutta. Mutta kaikille meille, riippumatta kokemuksesta, kutsu on se, että jälleen kerran me voisimme vahvistua uskossamme Jeesukseen sillä tavalla, että me opimme käyttämään sitä, mitä Jumala on meille antanut.
Ja silloin kun saatana hyökkää sinua vastaan, niin tiedätkö, sinullakin on se sama, mennään eteenpäin, hengen miekka käytössä, joka Jeesuksellakin oli. Kun saatana hyökkäsi Jeesusta vastaan, hän vastasi Jumalan sanalla. Ja ystävät, meillä ei ole mitään muuta vastausta viholliselle, joka sanoo, että oletko sä edes muuten uskossa? Kato vähän sun elämääsi, oot sä edes uskossa? Sä voit vastata siihen Jumalan sanaan. Kun saatana sanoo sinulle, että sinä et pysty mihinkään, etkä kykene mihinkään, susta ei ole mihinkään, niin sä voit vastata, joo, sä oot ihan oikeassa. Ei minusta olekaan, mutta Kristuksessa minä voin kaiken. Hänessä minä voin kaiken. Nämä on hengellisiä todellisuuksia, jotka Jumalan valtakunnassa avautuu meille, ja tähän Paavali koko Efeson seurakuntaa haluaa ohjata. Ottakaa pelastuksen kypärä, joka suojaa meidän mielemme, meidän ymmärryksemme, meidän ajatuksemme ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tässä on hyvä muistaa se, että se on hengen miekka. Tämä on nimittäin pikkusen joskus ymmärretty väärin, että se ei ole meidän miekka, se on hengen miekka. Sä et voi vaan ottaa Raamattua niin kuin edes kirjaimellisesti, mutta muutenkaan ja huidella sillä niin kuin sä haluut. Tai voihan sillä tehdä niin, mutta tulokset on sitten mitä ne on. Joskus me lyömme toisia Raamatulla päähän, yrittäessämme taistella vihollista vastaan. Me tarvitsemme Pyhän Hengen ohjauksen myöskin siinä taistelussa. Me tarvitsemme sitä, että Jumalan Pyhä Henki synnyttää meissä sen uskon. Mä oon sen kertonut täällä monta kertaa, mutta kerronpahan taas. Silloin kun isä ja äiti rukoustaistelussa minun puolestani kävi taistelua vuonna 1989, Jumala antoi mun äidilleni 203 Raamatun paikkaa selkeästi, joita hän siinä rukouksessa käytti vihollista vastaan. Se oli Pyhän Hengen antama ilmoitus hänelle. Tässä on miekka, millä taistelet. Ja sen tulokset tulivat, vaikka kesti muutama viikko. Mutta joka tapauksessa ne tulivat. Mutta tämä hengen miekka on Jumalan sana, joka on annettu meidän käyttöömme. Ja jae 18. Kaikki tämä nyt hyvin pintapuolisesti mennään näitä nopeasti tässä. Mutta tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa, rukoille joka hetki hengessä. Tehkää tämä kaikki. Mikä tämä kaikki? Se, että me puemme itsellemme tämän varustuksen. Se liittyy siihen rukouselämään, joka meillä on. Tehkää tämä rukouksella ja anomisella. Ja mä en tiedä, minkälainen sinun rukouselämäsi näinä päivinä on, mutta mä toivon, että Pyhä Henki avaisi meille sitä rukouksen todellisuutta ihan uudella tavalla. Mä tarvitsen sitä kipeästi itsekin. Että me jotenkin päästäisiin sille lähteelle, jossa me löydetään sellainen yhteys siellä, missä sinä yksinkin olet. Raamattu sanoo, Jeesus itse opettaa, että kun sä rukoilet taivaallista Isää, mene sinne kammioisi, sulje ovi ja kohtaa taivaallinen Isä siellä. Ja tiedättekö, siellä tapahtuu suurimmat siunaukset. Siellä tapahtuu voimallisimmat kohtaamiset. Siellä saavutetaan suurimmat voitot. Seurakunnasta sanotaan, että se on ainoa armeija, joka taistelee polvillaan. Ja kun sä katsot tuota kuvaa, mä etsin kauan kun oli vaikea löytää enää tuolta kuvapankeista noita roomalaisia sotilaita. Mutta se ei oikein näy, mutta näetkö, että siinä on Jeesus tuossa vieressä. Se on polvillaan toi sotilas. Ja se kaikkein oleellisinta tuossa taisteluvarustuksen yhteydessä on se, että sotilas itse on alamainen Kristukselle. Ja niissä rukoushetkissä, niissä kammiohetkissä, jossa me saamme vuodattaa sydämemme Jumalalle, me saamme purkaa sen, mitä meidän sisimmässämme on. Mä uskon, että jokaiselle Jumala on varannut sellaisen niin kuin yhteyden hänen kanssa, että sä voit kaiken sen, mitä sun sisällä on, tuoda Jumalalle tiettäväksi. Ja se on ihmisen sielulle ja mielenterveydelle ja kaikelle hyväksi, että sä purat ne, mitä sinun sisimmässäsi on kannettavana. Tehkää tämä, siis tämä sotavarustukseen pukeutuminen kaikella alituisessa rukouksessa, anomisessa, rukoilla joka hetki hengessä.
Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Miksi meidän tulee rukoilla kaikkien pyhien puolesta? Koska kaikki pyhät ovat tässä taistelussa mukana. Kaikki pyhät joutuvat kohtaamaan tämän todellisuuden, että vihollinen on heitä vastaan. Kaikki joutuvat kohtaamaan sen, että meitä vastaan on joku sellainen, joka ei halua meille mitään hyvää. Se haluaisi, että sinun uskosi raukeaisi tyhjiin. Mutta tiedätkö, Jeesuksen sanat niissäkin tilanteissa. Pietari oli kovilla silloin, kun hän kielsi Kristuksen. Jeesus totesi, että kun sinä palaat, vahvista veljiesi. Ja Jeesus sanoo senkin meille tänä päivänä, jos me olemme tilanteessa, jos me olemme langenneet ja kompastuneet. Kun sinä palaat, minä olen rukoillut sinun puolestasi. Jeesus ja Pyhä Henki rukoilee meidän puolestamme. Eikö se ole aivan huikeeta? Ei voi olla parempia esirukoilijoita meillä. Uusi käännös sanoo tässä jakeessa 18, rukoilkaa hengen antamin voimin. Pyhän hengen todellisuus. Meidän helluntalaisinakin on syytä löytää jälleen se todellisuus, mikä pyhässä hengessä on. Koko kristillinen elämä, se on mahdollista Pyhän Hengen kautta. Se on sen tähden täyttyminen Pyhällä Hengellä. Kun me tullaan tänne ylistämään ja rukoilemaan, älä jää katselemaan sivusta, vaan ojentaudu Jumalan puoleen siinä tilanteessa. Pyydä, että Pyhä Henki täyttää sut siinä tilanteessa. Pyydä, että Pyhä Henki vuodetetaan sun ylle joka kerta, kun sä tulet tänne seurakuntaan. Eikä se ole rajoitettu millään tavalla tänne, mutta mä nyt totean vaan tässä hetkessä. Sä voit täyttyä kotona, sä voit täyttyä missä vaan, kun sä kuljet, koska sä elät yhteydessä hänen kanssaan koko ajan. Ja kun Kristus, joka on sitoutunut sinuun, ja sinä sitoudut häneen, niin sä voit olla varma siitä, että siinä taistelussa, jossa me olemme, niin sä oot pukeutuneena Jeesukseen, et omaan itseesi, et omaan voimaasi, et omaan mihinkään, vaan yksin häneen. Ja tiedättekö, Jumala itse asiassa, kun me ollaan pyydetty häneltä sellaista johdatusta elämää, Herra, johda sinä minun elämääni, niin hän tekee sitä. Ja hän vie meitä oikeasti sellaisille poluille ja sellaisille teille, joissa me tyhjenemme itsestämme ja löydämme lähteemme vain hänessä. No nyt mä muistan yhden laulun. Mä en tiedä, minkä laulun te muistatte. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävin. Tämä on Vaijan laulu, eikö se ole? Se on jotain sellaista, joka tulisi olla jokaisen uskovan todistus. Hänessä on kaikki. Kaikki, mitä me tarvitsemme. Ja joku ehkä, joka kuuntelee tätä tai miettii meitä uskovia, ajattelee, että kyllä on tylsää, eihän niillä ole kuin Jeesus. Mutta tiedättekö, hänessä meillä on kaikki. Voisi sanoa, että koko Edenin puutarha on meillä. Kaikista puista saa syödä, paitsi siitä yhdestä. Uskovat elää usein toisinpäin, että mistään puusta ei saa syödä, paitsi siitä yhdestä. Ja me joskus rajoitamme sillä tavalla, mutta tiedättekö, Jumala kun avaa sulle elämän hänessä, niin vaikka siinä on näitä taistelua, vaikka siinä on näitä kipuja ja haasteita, niin hän avaa sinulle elämän. Ja kukaan, joka on elänyt Jeesuksen kanssa loppuun asti, ei tule sanomaan viimeisenä hetkellä, että olisinpa valinnut toisin. Ei tule sanomaan. Uskotko siihen? Hänen kanssaan kannattaa elää. Tällaisten taistelujenkin kautta, vaikka kuljemme. Hengellinen taistelu on todellisuutta, mutta Kristus on voimakkaampi kuin mikään vihollisen valta myöskin sinun kohdallasi. Amen. Nostaa yhdessä ylös. Lyhyt rukous tähän ja Miikka tulee sitten jatkamaan tästä. Rakas Jeesus, me kiitämme siitä, että Herra, sinä olet sotajoukkojen päällikkö tänäkin päivänä. Herra, mä kiitän siitä, että Herra, tämäkin sali ja Herra, kodeissa, jotka ovat ystävät katsomassa tätä, Herra, sä olet kutsunut meidät, Herra, elämään, Herra, sitä todellisuutta, jonka sinä avaat pyhässä hengessä meille. Herra, me elämme aikaa, joka on pimeä monella tavalla. Ja Herra, kaikenlaiset riivaajahenget riehuvat tämän ajan keskellä, mutta Herra, sinun kansasi ei tarvitse pelätä. Sinun kansasi ei tarvitse, Herra, jollakin tavalla jänistää näissä tilanteissa, vaan Herra, me saamme seistä sinussa. Me saamme seistä, Herra, uskossamme. Me saamme seistä pukeutuneena Kristukseen Jeesukseen. Ja Herra Jeesus, kaikki suoritettuamme
pysyä pystyssä. Jeesus, kiitos siitä, että Herra, sulla on hyvä suunnitelma jokaiselle meille. Ja Herra, mä pyydän oikein sitä, että sun kanssasi saa näinä päivinä me jokainen henkilökohtaisesti, Herra, saamme löytää, Herra, ja ottaa vastaan sen kutsun, jonka sinä annat meille jokaiselle henkilökohtaisesti, että me tulemme ja juomme niistä lähteistä, jotka sinussa on, Herra, avattuna. Herra, virvoita ja vahvista jokaista täällä olevaa. Herra, vahvista meitä niissä taisteluissa, joissa me olemme. Ja auta meitä tukemaan toinen toisiamme. Auta meitä rohkaisemaan. Auta meitä, Herra, nostamaan toinen toisiamme. Jos joku on kaatunut maahan, Herra, me emme osoita sormella, vaan me menemme nostamaan. Herra, me menemme kantamaan, me menemme auttamaan, me menemme rohkaisemaan. Me rukoilemme toinen toistemme puolesta. Me rukoilemme kaikkien pyhien puolesta, Herra, tänäkin päivänä. Vahvista sinun kansaasi, Herra. Herra, kaikkien näiden, Herra, riitojen ja vastakkainasettelujen keskellä, mitä maailma on täynnä tänä päivänä. Herra Jeesus, vahvista meidän yhteyttämme toinen toisiimme, niin että, Herra, kun maailma oikeasti katselee meitä, se näkee joukon, joka siunaa, joka tukee, joka kantaa toinen toistaan tämän taistelun keskellä. Jeesus, me emme ammu omiamme, me siunaamme omiamme. Herra, kiitos siitä, että sinä teet meistä tällaisen jumalallisen taivaallisen sotajoukon, joka voi yhdessä vastustaa vihollista ja se pakenee meistä. Amen.